Sitten otetaan Fiskarsin halkaisukirveellä 60-senttinen kokonaispituus. Suurin piirtein samanlainen mäntypölkky tässä nyt ensimmäisenä, mitä oli tuossa vipukirveellä. Tämä on ehkä pikkusen pitempi, mutta tässä ei oksia kovin hirveästi ole tässäkään, niin katsotaan miten tällä onnistuu halkominen. Ja edelleenkin aivan ykkösjuttu, että ne on tässä renkaan sisässä, niin aina tarvitsee sitä palikkaa hakea tuolta 2 metrin päästä joka kerta. Aha, tämä halakas keskeltä heti, vaikka en edes lyönyt, niin tuolta meni halaki aika helppoa halkuma. No, nyt löin väärään kohtaan. Joskus ne sieltä kimpoaa vähän, tämä on vähän liian matalalla mulla tämä autoringista, saisi olla vähän korkeammalla. Mulla on jo tulla rakoa yhteen, se on ihan pölkyn pinnasta tuo renkaan alapinta. Noinpä ei taho halaillakaan oksan suuntaan. Oksa tuolla, niin ei taho mennä millään halakin tuolla. Yksi palikka. Nyt meni. Tällä Fiskarsilla pitää kumminkin saada vauhtia tuohon terään, että se menee oikein. Se pikkuhiljaa rupeaa menemään sopiviksi palaisi. Tuollakin on oksa. Oksa pitäisi saada siihen suuntaan halakin, mutta kyllä se on mennyt. Heikki vipukirveellä nuokin meni aika näppärästi. No, kyllä se nyt alkaa olemaan jo aika pienenä. Tuolta vielä pitää vähän sen pieni. Keskimmäiset ei tahdo tuolta oikein mennä. Ja semmonen missä on oksa tuolla poikittain, niin normaalikirveellä niin ei tahdo mennä millään, mutta vipukirveellä ne nasahtaa aika hyvästi, kun tämä uppoaa ja jää kiinni. Mutta kun vipukirves ei jää sillä lailla niin pahasti kiinni kuin tämä. No nyt halkesi. Tosin sielläkin tuo oksa edelleen jarraa, ettei se sieltä lähtenyt halki menemään. Kokeillaanpa tuosta lyö. No tuo poikki. Nyt se meni. Eli tuossa on vähän isompi, että onko tuo saunapuuksi vielä liian iso, niin tää kerran vielä lyö siihen. Menihän se, no ei sekään halennut ihan kokonaan, että vähän jäi vielä vajaaksi, mutta näin menee tavallisella kirveellä.